Hei, nyt oli hemmetin hyviä ilmiantoja taas. Täällä on kyllä kaiken näköistä. En sano mitään, mutta auto on ohjelmaosioon, joka starttaa itse asiassa nyt. Ja mä laitan meidät tuonne metsikköön tuosta noin. Ja sitten lähdetään käymään läpi teidän ilmiantamia tekstiviestipalstoja, aarteita. Ja niihin tehdään nyt sitten vähän tällaisia audioteatterin elkeitä mukaan. Mulla oli äärimmäisen hyvä aloitus täällä. No niin, anna tulla vaan. S-kauppa voisi lopettaa se juupati juu mummon höpinän karkkipäivistä. Näin aikoina on paljon perheitä, joille on ongelma saada leipääkään joka päiväksi. Tulee lapsille vaan paha mieli. Oh, be right then. Näinhän se on, että ei sitä kannata karkkipäivää mainostaa telkkarissa, jos kaikilla ei voi olla karkkipäivä. Se on. Mun mielestä itse asiassa ei kannata mainostaa edes pölyimuroita, jos kaikilla ei ole pölyimuria. No, että lopetetaan nyt kaikki mainostaminen vaan. Karkkeihin liittyen niin myös toinenkin. Tämä oli nimimerkiltä Nam Nam ja Röh Röh. Kaikki karkit pitäisi pakata samanlaisiin harmaisiin pusseihin ja sipsit mustiin pusseihin. Silloin pakkaus ei enää houkuttaisi lihavaa kansaamme ostamaan näitä epäterveellisiä tuotteita. Tupakka-askit jo vähän muuttuneet, mutta alkoholinkin voisi laittaa samanlaisiin pulloihin, oli sisällä mitä tahansa. Niin kauan kuin kaupoissa on 10 metriä pitkät värikkäät karkkikäytävät, ei tämä kansa laihdu. Irtsarit 5 € kilo alennuksessa. Kuulin kyllä uutisissa juuri tuossa viime viikon puolella, että siis joka tyyliin 4. suomalainen aikuinen alkaa olemaan jollain tavalla ylipainoinen okay. tästä vyötärön seuralta. Että kyllä se vaan sitten, kuulkaa niin on, että tässä on. Onko meillä muita vaihtoehtoja kuin karkit harmaisiin pusseihin, sipsit mustiin ja kaikki viina samanlaiseen niin, pulloon. Mä olin just sanomassa, että tämä näkisi, että nyt ne kaupan hyllyt harmaaksi, niin kyllä se siitä sitten lähtee. Täällä oli myös tällainen hieno, hyvin looginen viesti mielestäni. Tässä on paljon järkeä. Valtio kassaan saadaan rahaa ja ympäristö kiittää, kun asetetaan lentovero lomamatkoille. Se on ylellisyysvero. Matkoilla viedään ja käytetään rahaa muutenkin. Ja koiravero, koska ovat lihansyöjiä, ja jos sanotaan, että ovat perheenjäseniä, niin miksi eivät maksa eläkemaksuja kuin muut perheenjäsenet? Ovat siis lemmikkejä. Ei huvita koirattomana osallistua sosiaaliturvan varassa olevan perheen kustannuksiin kuin 3 koiraakin huushollissa. Eläimet kyllä ärsyttää on, niin kuin monia ihmisiä. Jotenkin silleen, että musta tuntuu, että tämmöinen yleinen ohje elämässä on se, että siinä vaiheessa, kun sä löydät itses kanavoimassa sun turhautumista johonkin niin kuin lemmikkieläimiin tai jonkun toisen eläimeen tai ylipäätään mihin tahansa eläimeen tällä maapallolla, niin sit sä oot niin kuin saapunut syvään päätyyn elämässä, kun se on, se viha yltää jo siihen, että niin kuin koirat ärsyttää esimerkiksi vaikka. No niin, tämä oli inarilaisesta. Alkakaapa joku panemaan olutta täällä Ivalon tai Inarin suunnalla. Olisi mukava kannattaa paikallista yrittäjää. Kulinaristi minä en ole, mutta juopavikkaa kyllä löytyy. Erittäin väkevä. Se oli rehellinen tekstiviesti. Erittäin väkevä ja hyvä oli kyllä. Tämä on myös tämä oli hyvä tämä aamulehdestä. 27. päivä on ollut tällainen. En olisi ikinä uskonut, että tämäkin kääntyy siis jotenkin. Että tavallaan että nuoriin, kun halutaan keksiä joku lyömaansa, niin aina löydetään jostain. Nuoret saisivat ottaa mallia Tytti Yliviikarista ja Paavo Väyrysestä. Kummatkin ovat sitkeitä hakemaan uutta työpaikkaa. Vähän matkalla tulee kolhuja, mutta molemmat hakevat sitkeästi uusia töitä. Tämä sama innokkuus pitää saada tarttumaan työttömänä oleviin suomalaisiin. Iloinen työntekijä. En olisi ikinä uskonut, että
nämä kaksi ihmistä voidaan kääntää lyömäaseeksi työttömiä kohtaan erityisesti ja nuoria kohtaan. Että jos jumalauta Paavo Väyrynen ja Tytti Yliviikari. Siis onks Paavo varsinaisesti hakenut uutta duunia? Hän on siis täysin eläkeiässä. Jep. Se, että hän kiukuttelee, että ei päässyt linnanjuhlia haaveille presidenttivaaliehdokkuudesta, niin eihän se nyt ole vielä mitään työhakemista. Ei minunkaan mielestä. No, otetaan täältä vielä. Mulla ainakin yksi täällä vielä. Joo. Kaikkia miehiä ei huvita tanssia. Ei ole kivaa, kun villit eläkeläisrouvat hyökkäävät kimppuun. No niin. Saakeli. Se ei ole kyllä mukava. Ei. Tanssita, niin ei tanssita. Mulla ei täällä enää enempää ole. Kaikkia miehiä huvita tanssia. Täällä oli Ei, tää oli hyvä. No Jussi 55. No mitäs Jussi? Lapset liikkumaan, niin säästyy monta säkillistä meidän verorahoja. Samalla vanhemmat voisivat viedä ja hakea lapset kävellen kouluun ja kotiin. Hyvää ja terveellistä päivittäistä liikuntaa. Näin se on. Se on yksinkertaista. Jokainen vanhempi niin ihan täysin jo päivässä aikaa kävellen, viedä ja noutaa lapset koulusta. Ei missään nimessä ole mikään aikataulu. Et kaikki muu elämä vaan pysäksiin siitä ja ei muuta kuin lapsia terveyden nojalla niin kouluun edes. Juuri näin. Lähdette vaikka viieltä aamulla kävelemään. Joo, lähdette niin kyllä sinä kerkeä sitten. Vaikka jonkun 15 kilsan matkaa esimerkiksi. Pikku mutkan kautta esimerkiksi. Näin se on. Viki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.